Moi, kävin eilen hakemassa Avonin paketin, jonka tilasin torstaina, heti kun kampanja vaihtui. Ja minun kauttahan voit tilata Avonin tuotteita, jos asut Joensuussa tai Tohmajärvellä, niin sitten voi käydä hakemassa tuotteita tai voin tuoda keskusta-alueelle. Ja sitten jos asut muualla, niin sitten hintaa lisätään vielä postin, smartpostin, matkahuollon tai R-paketin mukaiset. No, toimituskulut. Mutta aletaan. Tässä kaikki, mitä tilasin. Ja aloitetaan tuosta tuotteesta, mikä on poistumassa. Eli kesä on ohi, ja niin lähtee myös sitten kesäsesongin tuotteet pois. Eli Foodworksin tämän kesän tuoksuna oli ananas, viime vuonna se oli kirsikka. Ja tilasin alle-osastolta kaksi näitä ananassorbetti jalkakuorintaa. Näissä on 75 milliä. Sitten hyvässä alessa oli Saint Essence Sparkly Citrus. Ja tämä kuuluu siihen sarjaan, missä tuoksuja voi laittaa päällekkäin, eli yhdistellä niitä keskenään. Sitten nappasin testiin Avon Advanced Technique Supreme Oils tehohoidon hiuksille. Ja tää lisätään shampoopesun ja hoitoaineen jälkeen hiuksiin. Vaikutusaika minuutti, jonka jälkeen se huuhdellaan hyvin pois. Ja tässä on 50 milliä. Sitten Super Extend Liquid Eyeliner sävyissä Teal. Eli Teal. Tuossa se lukee, mutta kamera ei tarkenna siihen. Ja sitten nappasin Amazonian Treasures Hydrating Face Mask tilaukseen. Tämäkin taisi olla jossain tarjouksessa, muistaakseni. Ja tämän antaa vaikuttaa 10 minuuttia. Ja sitten pyyhitään pois. Ja tätä voidaan käyttää yhdestä jo kahteen kertaan viikossa. Tämän joulun, nyt voi puhua jo joulusta, niin uutuustuotesarjana tuli Avonin Foodwork-sarjaan granaattihedelmä ja suklaa tuotesarja. Tilasin demokampanjasta nämä kaikki. Ja nämä on kampanjassa 15, tulee sitten kaikille tilattavaksi. Ja siihen kuuluu jalkakuorinta ja tämmöinen jalkakylpyaine. Eli voi lisätä tuohon, jos tykkää käydä tehdä jalkakylpyjä, niin sitten tätä laittaa siihen veden sekaan. Ja sitten vielä jalkavoide. Sitten nappasin myöskin alennuksesta sormussetin. Ja tässä on muutama eri kokoa näissä sormuksissa. Eli nämä on tarkoitettu osa sitten, mitkä menee niin kuin näin puolitiehen. Tosin mulla melkein menee perille asti, kun on kapeat sormet. Mä tulin tämmössä lahjarasiassa. Ja sitten tilasin vielä joulukuvastoja. Eli kampanja 16 on ensimmäinen Avonin joulukuvasto, johon kuuluu aina yhtä ihana minikuvasto. Eli semmoinen kuvasto, missä on erikoisempia tuotteita, kuten nyt näkyy olevan tähtikuvioitu kaulin, piparkakkumuotteja. Tämä oli viime vuonnakin, eli lettupannu.
Sitten täällä on kaikkea erilaisia oheistuotteita ja kynttilöitä. Minulla on nyt, onkohan tässä kampanjassa minikuvasto, niin sieltä tilasin tuoksukynttilöitä. Niin oli tämmöisiä. Uplifting Reversing Zest. Ja tämän on polttanut loppuun. Siitä jää jonkin verran tuonne reunoille. Ja tätä voisi vielä käyttää ilman rääkästimenä, vaikka vessassa tai missä nyt haluaa. Sinne se tuoksuu todella hyvin vielä. Hei, kertokaa, haluatteko nähdä näitä kuvastoesittelyjä? Ja tosiaankin joensuulaiset tohmeerileiset voi käydä minulta hakemassa tämän joulukuvaston. Ja toivoisin, jos löydätte tästä minikuvastosta jotain, että tilaukset tulisi todella ajoissa. Sillä minikuvaston tuotteita on rajoitettu erä, vaikka noin vajaa kuukausi on aikaa tilata. Mutta kun ne menee niin nopeasti, etenkin nyt jouluna varmasti tuplanopeudella, joten kertokaa, mitä mieltä? Oliko jotain mielenkiintoista näissä tilaamissani tuotteissa? Ja sitten jos haluatte minun kautta tilata, niin tämmöiset pienet alle 3 senttimetriä paksut tulevat ihan perinteisesti kirjeenä. Mutta sitten tämmöiset paksut, painavat, niin ne mieluiten sitten laitetaan pakettina, ettei mene rikki. Myös korut voi lähettää kirjeen. Semmoista tällä kertaa. Oikein mukavaa torstaita.